kiitos kovasti edellisille puhujille Elisa, Niina and thank you Lasse. Tosi mielenkiintoisia juttuja ja vähän sama juttu kuin Niinallakin, niin mä oon seurannut näitä niin intensiivisesti, että mitäköhän mun piti tosissaan sanoa tässä. Mutta hei, nyt me skannataan ja skaalataan vähän pienempään yhteisöön. Me ollaan tosiaan Suomen tilintarkastajat. Mä oon Jaana Lindman, mä toimin viestinnän ja vaikuttamisen päällikkönä. Ja me ollaan tämmöinen noin vajaan 30 hengen yhteisö tosiaan. Okei. Ja mun aiheeni on tosiaan tilintarkastaja hot or not. Tilkkarithan nyt ei luontaisesti ehkä niin kuin heti mielessä tule tämmöiseksi kuumaksi ammatiksi ja kuumiksi henkilöiksi, mutta me lähdettiin kokeilemaan vähän, että miten tämä resonoisi tuossa nuoressa kohderyhmässä tämmöinen kuuma tilkkari ja kerron tästä kampiksesta teille hieman. Ensin tästä muutama sana tästä meidän yhdistyksestä. Tosiaan me ollaan tilintarkastajien etujärjestö. Meillä on henkilöjäseniä noin 1400 tilkkaria. On erilaisia kestävyysraportointitarkastajia ja myöskin näitä muita talouden ammattilaisia, jotka meidän jäseniä on. Meidän yhdistyksen kuuluvat tilkkarit kattaa suomalaisista tilintarkastajista noin 9%. Ja meillä on myöskin koulutusliiketoimintaa, eli me koulutetaan talouden ammattilaisia. Ja me ollaan myös aika aktiivinen yhteiskunnan vaikuttaja näissä talouselämään liittyvissä sääntelyissä ja muissa tämmöisissä hankkeissa, eli tehdään myös vähän lobbaustoimintaa. Tuossa on muutamia lukuja. Kaikki tietysti tietää nämä B4, tässä on ehkä B5 laitettu noin PwC, KPMG, EY, Deloitte ja BDO, isoja taloja, kaikki tyyni, mutta sen lisäksi paljon tällä alalla toimivat tilkkarit niin toimii näistä siis pienemmissä yhteisöissä ja se ehkä monelta jää unholaan, että tilkkarina voi toimia ihan yksin toimijanakin tai pienemmässä yhteisössä ja niissä tosiaan meidän jäsenistä toimii jopa 55%. Mutta ollaan tosiaan yhteiskunnallisesti aika merkittävä tekijä kuitenkin, että tilinpäätös on niin kuin monenkin yrityksen tehtävä ja 40 miljardia me tuodaan sitten yhteensä verotuloja tähän näiden tilintarkastusvelvollisten yhteisöjen kautta. Mutta se tästä ehkä kuivasta taustasta, sitten mennään vähän kiinnostavampaan keissiin. Tosissaan tämä Suomen tilintarkastajat ei aikaisemmin koskaan ollut tehnyt mitään tunnettuustyötä. Ja kuitenkin tunnistettiin, meillä oli pohjoismaisia vastaavia sisarjärjestöjä, jotka oli tehnyt tämmöistä tunnettuustyötä nuorten keskuudessa, koska tilintarkastajan ammattina ei ole mitenkään hirveän tuttu ja tunnettu. Ja me koettiin, että meidän olisi syytä kanssa ruveta sitä tekemään täällä Suomessa. Ja me päätettiin rohkeasti lähteä tähän keissiin mukaan ja lähdettiin myös tämmöiseen deitti- ja rakkausteemalla. Mikä se ihanampaa, kun mennään deitille tilkkarin kanssa, eikö vaan? Ja tällä me lähdettiin liikkeelle. Ja tosiaan me tehtiin semmoinen tutkimus tuossa 24 keväällä ja siinä yllätys tuli tietysti ilmi se, että tilintarkastus on vähän sellainen tylsä ja väritön toimiala ja opiskelijat ja nuoret ei ollut kauhean kiinnostuneita siitä ja sitten ylipäätään nähtiin, että tällä toimialalla nyt ehkä varmaan tosi töitä riittää ja varmaan ihan ok, mutta ei tämä mikään semmoinen ihan super tavoiteltava ammatti ole. Mutta me haluttiin sitten lähteä nostamaan niitä todellisia mielikuvia sieltä, että ala on tosi monipuolinen, sulla on paljon erilaisia työmahdollisuuksia siellä, se on vastuullinen ja kansainvälinen toimiala. Ja sitten tosi työllisyysnäkymät ja palkkakin on ihan ok. Ja lähdettiin tekemään tosiaan sitten nuoria aikuisiin kohderyhmänä tätä tunnettuustyötä. Tietysti kauppatieteilijät, liiketaloustieteilijät on niin kuin normaali kohderyhmä, mutta me haluttiin myöskin sinne vähän nuorempaan väkeen myöskin tuoda tätä tietoisuutta ja suurta yleisöä jonkin verran myöskin. Meidän tavoite oli tietysti se, että tilintarkastusala pitäisi saada tunnetuksi ja houkuttelevaksi. Ja tällä sitten lähdettiin vuosi sitten liikkeelle. Me tehtiin erilaisia aineistoja, monenlaista. Meillä oli kamppisvideo, sitten oli tilliä, mainoksia, materiaaleja ja tehtiin kampanja-sivu tilintarkastajaksi.fi, joka ihan toimii edelleen tuolla meidän sivustolla. Sitten me päätettiin lähteä rohkealla kamppiksella sinne, missä meidän nuorisokohderyhmäkin oli, eli some tietysti. Meillä oli monia eri kanavia, kuten Jodel, ja sen lisäksi meillä oli sitten Finkinnossa pyöritettiin myös meidän videoa, ehkä olette sen nähnytkin.
Oltiin studiomessuilla ja oltiin myöskin siellä tilintarkastusyhteisöjen omissa viestinnässä, jaettiin haalarimerkkejä ja tämän tyyppistä. Esimerkiksi studiomessuilla meillä oli aika mielenkiintoisia keissejä siinä, että kun me seistiin siellä standilla, niin meille tuli tosi paljon näitä nuoria ihmisiä sinne, jotka tuli sanomaan, että hei, että vitsi, että tätä teidän mainosta, sitä tulee vastaan Jodellissa, sitä tulee vastaan ihan kaikissa muissakin somekanavissa, että mikä te olette, myyttekö te jotain chilejä täällä vai mikä tämä homma on, että me ei niinku ihan nyt tajuta tätä. Ja sitten me saatiin alkaa kertoa sitä story näille lukiolaisille ja se oli kyllä ihan tosi hauskaa. Mutta 3 lähtöä meillä oli 24 loppuvuodesta ja sitten vielä 25 alkuvuodesta. Ja meillä oli kumppanina tässä viestintätoimisto Drum, koska mehän ollaan tosissaan, meitä on täällä, Henna voi nostaa käden pystyyn, meitä on 2 viestinnän asiantuntijaa yhteisössä, joten me ei ehkä niin kuin näillä isoilla resursseilla tässä nyt pystytä pelaamaan, mutta yritettiin tehdä silti niin kuin mahdollisimman näkyvää ja vaikuttavaa viestintää. Tosissaan 3 lähtöä. Kaikki 3 kampanjaa ylitti tuon kanavan keskiarvon ihan niin kuin reippaasti. Meillä oli toi ensimmäinen ehkä oli niin kuin ihan ykkösenä tässä. Meillä oli Jodelissä 4 mainosta, 2 tuommoista niin kuin Jodel-keskustelua imitoivaa mainosta ja sitten pari kampanjakuvaa. Ja sitten me todettiin, että se toinen kampanjakuva ei resonoinut ehkä ihan niin hyvin, niin se lähti sitten veke siinä. Ja samoin sitten tuossa toisessa oli myöskin näitä keskusteluja ja sitten 3. samoin. Ne keskustelut pyöri ehkä kaikkein parhaiten, mutta tuosta ensimmäisestä voisi katsoa, että noi klikkiprosentit ja upvotit meni aika lailla nappiin. Mulla on sitten vielä yhteenvetoa tästä, että miten tämä koko kampanja näkyy. Me oltiin ihan älyttömän tyytyväisiä kyllä. Ja yhteensä 170 000 jodlaajaa tavoitettiin ja 85% koko kampanjaa aikavälin aktiivisista 19-24-vuotiaista jodlaajista, eli ihan superhienosti. Että ei me niin voitu ensin kuvitellakaan, että joku tilintarkastus voisi tällaista kiinnostusta herättää ja se oli aivan hämmentävän mahtavaa. Joten tilkkari oli kyllä Jodelissa kyllä aika hottis. Tuossa on muutamia kuvia näistä meidän mainoksista, mitä me tehtiin. Jep. Ja sitten tuossa oli noita mainoskuvia. Mutta kyllähän tavallaan nuo keskusteluimitoinnit oli ehkä ihan parhaita, mitkä niinku kiinnosti kyllä. Tuossa vielä yhteenvetoa sitten. Mutta sitten mikä olikin parasta, niin ei me oltu oikeasti niinku lähdetty tai ajateltukaan sitä, että tämä lähtisi niinku oikeasti niinku elämään ihan omaa elämäänsä. Ja siellähän ruvettiin sitten niinku heittämään heti tämmöistä kuumaa keskustelua, että vitsi se oli tilintarkastaja, tosi huippu. Ja oh my god, tilintarkastaja, so hot. Että sitten tietenkin totta kai sinne tuli negatiivistakin, en voi sitä kieltää, mutta se eli sitten se oma elämänsä ja kuoli pois sieltä sitten aikanaan ja ei me lähdetty niinku siihen oikeasti sen enempää niin kuin kommentoimaan, ihan niin kuin tässä aikaisemmatkin puhujat sanoivat, niin siellä sitä pyöri ja sitten se sieltä hävisi, mutta tämä ennen kaikkea tämä positiivinen niin kuin responssi, mikä me saatiin spontaanisti tästä kanavasta oli aivan huimaa, että kun kumppani otti meihin yhteyttä ja kertoi, että hei, et ootte sitten nähnyt, mitä täällä tapahtuu, niin oltiinhan me ihan kerta kaikkiaan onnellisia ja tosi iloisia siitä, että tämä meni näin mahtavasti. Tämä oli tämmöinen lyhyt pläjäys siitä, että mitä me tehtiin tämmöisenä pieniä toiminnana. Kiitos paljon.